Se nyt ei ihan suoranaisesti alkoholivalistusta kyllä ole. Joo ei, tai ainakin oli erilaista kuin mitä nykyään on. Tänään oli muuten sellainen sää, että vanha ja näin nuoremmankin luita oikein lämmitti tämä auringonpaiste. Joo, niin miltäs näyttää tätä iloa? Kyllä varmasti aika moni ottaisi lisää, että ja on sentään vielä aika monella vapaa viikonloppukin varmaan edessä, toisin kuin meillä kylläkin. No se on hyvä, se on oikein hyvä. Sitä riittää. Sitä riittää, ihan. Ja itse asiassa... Sinä taisit olla siellä puolustus. Joo, ihan höpö. Just 2 viikkoa sitten olisivat tulleet silloin kuvaamaan. En mä sano, mitä siellä tehtiin, koska sä oot niin mustasukkainen. Tämän jälkeen on tulossa urheilua, eli tulosruudun aika. Näkemiin. Kyllä se tuo perinteinen on. Samalta nää melkein maistuu molemmat. Ja hyviä nää. No kumpi sattuu lautaselle, jos tiskille menee? No kyllä se on tää perinteinen malli. Terveysmunkki maksaa 40 senttiä enemmän kuin perinteinen. Liekö tämä syynä munkin valintaan? Eihän miehet mitään laittiversioita. No ei se pitää olla kunnon tavaraa. Äijäkamaa. Jos ei kerro niitä, niin ehkä sitten menee läpi. Seuraavaksi viikon säätä ja tulosruudussa riittävästi urheilua meiltä näkemiin. Näkemiin. Tipottaan ei riittävästi vielä. No semmoisen sadekurt on. Lupaappa nyt vähän vettä kaatamalla. Lupaappa nyt vähän enemmän vettä ennen kuin lomakausi alkaa. Silloin ihmiset ei tykkää sateesta enää. No en lupaa. Meillä nimittäin viikonloppua kohti sää vaan poutaantuu ja lämpenee. Eli jos nyt ei jollain loma on, niin hyviä uutisia. Aina joku lämmöstä ja auringostakin tykkää. Kappas. Talousuutiset hetken kuluttua ja tarkempia säätietojakin sitten jossain vaiheessa. Näkemiin. Toi on sinällään helpompaa kuin lintubongaus, että kuulee ainakin paremmin tuo niin kohteet. Etukäteen niin, jo mistä tulee. Varautumaan. Voi olla vähän tämmöinen poikien harrastus enemmän. Miten niin? Jotenkin tulee vaan sellainen ajatus. Joo. Eihän sitä tiedä. Inka kertoo hetken kuluttua urheiluutiset. Me sanomme näkemiin. Näkemiin.